Heipä hei, no runnaajat ja muut mulkerot. Neljäsosa yhden auton pelastusvideota. Ja nyt on sitten tämmönen iso kuormahomma menossa. Tai ne ei ollut mikään pakko ottaa toista laatikkoa mukaan, mutta sitten ei tarvitse tehdä kahta kierrosta, jos näin tehdään, niin sen takia tämmönen ratkaisu taas vähän vähemmän vaihteistoa, kun näyttää sutivan. Tämähän ei ole millään tavalla optimaalinen tapa kuskata tätä hommaa. Onko se tuohon puuhun kiinni vai eikö se ottaa, kun nämä ei pitäisi ottaa puihin kiinni, nämä kallioihin kiviin, nämä kiinnittämättömät kuljetustavarat, mutta joskus on. Nyt tämä ei kyllä käynyt puusta mäntyä. Kun meni nopeasti taaksepäin. Ja tosiaan Mercerin pelastusnouto, miksikä haluaa kutsuakaan, on tässä tehtävässä kyseessä. Ja tämä on ollut pitkä operaatio, eikä ole vielä lähelläkään päättymistä. Mä en edes tiedä mihin tässä ollaan menossa, kun mulla ei kartta ole auki, niin mä en tiedä mihin kaikkialle tässä on. Tonne mä olen menossa, mutta mihin sitten? Tänne ei. Tuolla on muuten kärry. Ei ole edes niin auki sitä aluetta näkyvissä, mihin mä oon tällä matkalla. Voi jeeveli. Mutta ei saa auta muuta kuin taistella menemään. Yrittää pysyä tiellä. Hitaasti, mutta kuljetaan kuitenkin. Oi. Tulee kaponen kohta sitten. Oi. Nyt on ei riitä. Kaatuu. Ei kaadu, mutta lähellä oli. Nyt jännätä, miten tää mahtuu tästä välistä menemään. Etkö voi kääntyä siitä? Just vähän lähti maalia keulasta. Okei, tää konteenikin ottaa näihin kallioihin kiinni. Ja se ainakin tuli varmistettua. Nyt se on taas oikein hyvin päin toi iso kontaineri tuossa päällä. Kestävä on kyllä toi köysi tai vaijeri, millä tuo on kiinni tuolla. Kun yhdestä kohtaa pitää ja se ei kontti ole moksiskaan. Pysyy siinä edelleen ihan kivasti kiinni. Seuraavaksi pääsis taas käymään huoltoasemalla, tai ihan vielä pääse, mutta tullaan sitä huoltoaseman ohitse. Tai itse asiassa ei mene huoltoaseman ohitse, vaan sitä läheltä. Niin joo, kun katsi mennä täältä. Oi, käynyt kuitenkin pohjoiseen suuntaan. Katsi mennä täältä, mistä menin tossa yhden kerran aikaisemmin. Mietin, että kantaa kun jättää toi kärry tähän pihalle. Kyllä varmaan toisaalta sinne pitää mennä tonne. Siinä on sinne pieni kylä, niin sen tottahan toki sopii siihen kiinni. Kylän ohitse, niin siihen ei kyllä tarvitse taipua tästä suunnasta. No enpäs tiedä, katsotaan sen lähempänä. Taipuuko vai eikö taipu? Ei se taipu. Taipuu se täältä. Kyllä mä ton polttoaineen käyn hakemassa tähän. Käynkö tän koko keksinnön kanssa? Vai käynkö? Kyllä mä käyn tän koko keksinnön kanssa, koska sitten täytyy lasta
kuormaa uudestaan. Okei, pääsin ihan hirveä iso taski on lastaa sitä uudestaan, mutta en jaksa. Ja tullaan kuitenkin alas sitten vauhdilla, niin ei ole niin väliksi. Se onkin sitten temppu, että miten mä saan tämän ympäri tuohon. Käännettyä tämän kaiken mahtavuuden tuohon luotasman pihalle. Ja käyttää vissiä kaupungissa, missä on kiinni tuossa kontissa. En halua tuossa puolelta. Ei kannata mennä just mahtuu. Miten voi käyttää tätä vinssiä apuna, koska vinssi on kiinni tuossa kontissa. En halus mennä toista puolelta. Eikä tarvitse mennäkään. Just mahtuu kääntymään. Tankki täyteen ja menoksi. Kontti pyörii mitä sattuu se kyydissä. Jäätikkö, joka tää saattaa luistaa tän koko hirveyden vinoon. Sitten tulee ahdas paikka. Tää on tämmönen haistapylly ratkaisu täällä ylällä, että tosta ei pääse menemään läpi. Tänne pieni suikale, mihin tämä massiivinen yhdistelmä ehkä mahtuu. Mahtuu oikein hyvin. No, ei ihan oikein hyvin mahtunut. Tuolla olisi joku tehtävä, mutta sitä mä en lähde nyt ehkä hakemaan tässä yhteydessä. Tankkaaminen oli ihan paikallaan kyllä. Nyt on vaihteeksi hyvää tietä. Sitten ajellaan vaan pitkästä aikaa tämmönen pätkä, ettei tarvitse muuta kuin posottaa. Kunhan vaan riittää pollet koneessa ja pito renkaissa, niin ei mitään hätää. Tai on paljonkin hätää, mutta me täällä pärjätään. Katsotaan tuossa Watchtoweri, mutta ei se oo. Tästä tulee sitten Louhokselle tie. Ja sinne tiemme vie seuraavaksi. Nämä louhosutut ei ole kaikkein... Tai siis niinku... Louhoksilla ajaminen on niin työlästä, että... Työlästä hommaa, että en hidasta ja haastavaa. No haastehan on ihan hyväksi. Sekin mutta elää saakelikään. On pakko kääntyä tonne. Toivottavasti se oli tähän suuntaan. Mä nyt varma ole. Minne vaan haluan tohon suuntaan. Vaikka olisi jotenkin hauska ottaa uusi kierros. Äskeinen kierros meni kuitenkin sen verran mukavasti, että voisi ottaa toisen kierroksen ihan vaan kiellon päälle. Mä vähän valittelen nyt siitä diffeistä, kun mitä tässä vielä tarvitaan. Ottaa täältä hyvin leveä ajolinja, että mahtuisi tuosta kääntymään. Ei mahtunut kääntymään näin päin. Tuo kääntymään vielä. Mahtuu. Mutta tämä ei vielä pyörähdyksellä tästä mene. Eikä varmaan mene vielä. Jos sisäkurvissa saisi olla puumista ottaa vähän tukea, mutta siinä ei ole puuta mistä ottaa tukea, joten se siitä sitten. Nyt jos pääsisi takas teille ilman, että kaadutaan. Ei päästy. Mä pikkasen tänne
noin tien puolelle toi. Tuossa edellinen kerran kun tää tippui, niin meni kyllä taas hyvin pitkä aika sorvata sitä konttia takas tonne lavalle. Mutta jos tiput siitä, niin olisi ihan kiva. Tämä on kalastais. Tämmöistä väsytystaistelua. Riittäisikö toi? Kyllä riitti. Tämän takia mä en pidä näistä laidattomista lavoista, tai siis kärryistä. Ei tän kamerakulma aina kääntää, että näkisi tonne alas. On taas sortu kalliota. Tuossa on taas sen näköistä palikkaa, että siinä särkee auton. Kiersin ehkä liian pitkä. Toisaalta kärry pitää mahtua tulla sitä myöskin. Kääntösäde on taas jotain aivan... Ei saatana, tällä anteeksi kielenkäyttö, niin eihän tämä jäänyt mihinkään. Ei käynyt vieläkään. Pelottaa, että se luiskahtaa tosta alas. Joo. Jos tästä kohtaa on nyt tiputtaa sen... Tuolla on tuo yksi kontti tuolla kaukana, mutta varmaan siitä selviää. Varsinkin polttoaineen kävin täyttämässä, niin saa sen kyllä haettua. Mutta tosiaan tarkoittaa kärryä siihen hommaan mukaan ollenkaan. Vähän vaatimattomasti etenee täällä. Pistämme taas tuota tasaisempaan käyttöön. Se on aika matka kiertää tätäkin kautta. Se ei yhtään lämmitä sen äskeisen seikkailun jälkeen, että käytän uudestaan saman ajan tänne kiertämiseen. Nyt me mennään hyytyä kokonaan tällä. Mikä nyt? Risusta vähän vetoapua. Tämä tehtävä ei kyllä ole saanut mua tykästymään näihin talvikenttiin. Vaikka pelin nimi onkin SnowRunner, niin nyt käy kontille huonosti. Ei käynyt. Näytti hetken aikaa siltä, että nyt käy tosi Veinamon veikosti tuolla. Joo, mä jätin sen väärään paikkaan ton. Totta kai mä sen väärään paikkaan, mä lähdin väärään tuolta kiertätä hommaa. Tulee tossa ylimääräinen koukaus hakea se tuolta, mutta katsotaan nyt selviinkö yhtään mihinkään. Eikä jos tuosta läheltä mene, niin kanssa kun napataan itse asiassa mä menen sitä vierestä, niin siinä voit tuosta takaisin kyytyyn. Onneksi sitä sentään ei enää raahannut tuossa perässäni. Nyt tässä on se vaara, että mä kaadan tämän tuolta hinatessani tuolta ylös. Tai siis alas. Saisin jotenkin tähän kyytiin. Sinne reunaan se jäi. Me lähemmäksi sitä. Ei kun kiinni halutaan se kyllä siihen, mutta joo, ei olisi kyllä polttoaine riittänyt miten, kun sen olisi käynyt pankkoamassa. Sen verran tuskainen seikkailu oli. Polttoainetta palannut kyllä isot kasat. Nyt ei taas oikein näe mihinkään tuo kontti roikkuu tässä kyydissä.
Minkään suuntaan täällä alhaapäässä seuraavaksi mennään? Huhhuh. Eteenpäin. Tää on taas jäätikkö, josta siitä ei kannata varmaan mennä. Tää on kyllä veemäinen mappi. Ihmettä, että ei jäänyt pelaamatta, mutta no, siinä on kavinkaan losahtanut jäädä läpi. Tuolla on polttoainepönttö. Sitä en kyllä käy sieltä hakemassa. Mulla ei varmaan tehtävääkään ole. Onpas. Tossahan se on. Tehtäväkään valittu. Tämä helpottaa taas asiaa paljon, kun näkee mihin on mennyt. Oho, se tuohon suuntaan. Mutta missä se Merceri on? Saakeli. Nyt on muuten monen käännöksen käännös. Ennen nämä kaivokset, kun nämä on täynnä romua aina. Olikin joku kaivinkone tuossa haudattuna tonne kasaan ja on hirveästi romua ympäri ämpäri. Nyt sitten semmonen seikkailu, että ennen kuin palataan yhtään mitään, niin Rain Mode. Tämä nostaa tässä pois, koska mulla on joskus silleen, että jos on tästä koukussa jotain tai tuossa lavalla jotain, mikä ei ole ollut kiinni, niin se on hävinnyt. Tai vielä varmuuden vuoksi vähän kauemmas. Nyt sitten ui, älä kaada. Missään koskaan nähnyt se, että ilmestys jostain sitä. Että kun tässä en näe missä täällä se Merceri on. Onko se jossain muualla sitten? Ettei se niinku koskaan ilmestynyt minkään tietyn jälkeen, vaan että kyllä se on kartassa ollut aina näkyvissä ne jutut. Tää ei varmasti riitä. Ei. Vähän vielä. Oi. Ei niin paljon. Melkein samaan paikkaan. Pakkarko. Stage complete. Okei, se on täällä jossain okei, se on tuolla. Right. Tuo kärry saa jäädä tänne. Koska on todennäköisempää, että täältä tulee joku tehtävä, missä tuo kärry hinataan. Tai siis, että pitää tuoda montussa jotain pois. Niin, mä en usko mukaan, että se lähtee kärrytä hakemaan rahmaa yhtään mihinkään. Sitä mä en tiedä, onko täällä montussa jotain tehtäviä, mutta olin kovin kummissa, jos täällä ei ole mitään tehtäviä. Mun pitäisi päästä nyt sitten tonne. Niin se on sitten se tosta kierräyttää tonne. Ja nyt meillä ainakaan riesana kärryä eikä lastia. Ja vois kuvitella, että nyt loppuseikkailu olisi sitten kivempi ja kiltimpi ja rauhallisempi. Ja puhastelen tänne ylös itseni ja katsotaan sitten. Täällä se vihdoin näkyy. Merceri. Luulen, että on länsisaksalainen laite. En tiedä, mutta semmonen kutina tulee.
Top engine repair. Se tuli korjattua. Ja refuel. Uhuh. Olipas se seikkailu. Mercerillähän ei nyt tässä tee yhtään mitään, kun tässä ei ole mitään johtoa takana, mutta mä haluan tämän ajattelemaan pois. En tätä palauta vielä, vaan täällä tää on scouttihommia, niin tämä saa toimia scouttihommina, scouttikärrynä nyt. Pääsköhän tuolta ylös? Kokeillaan vielä tommonen ajomatka. Diffiä ei ole. Joka pyörävedon sentään saa päälle. Öötti on tyyliin sopiva. En tiedä mitä kaikkea, tai kuinka hyvä laite on, mutta tämä oli nyt haasteen nimi oli saada tämä tätä kerättyä. Nyt kun sä oot kivet tuolta renkaidalta pois, niin noin, löytyy. Mä olisin varmaan äsken, kun kävin sen kunniakerroksen vetämään, niin täältä päässyt tulemaan, mutta en halunnut ottaa riskiä enää siinä vaiheessa, vaan että nyt mennään vaan siitä, mistä arvelen, että on mahdollista mennä. Mercel hankittu. Hän ei varmasti vielä kaikkea parhaita palikoita ole, koska pitää erikseen löytää ne päivitys upgradeit jutut. Mutta oliko arvoista? En tiedä. 4 tuntia oikeata aikaa mun suurin piirtein meni tähän hommaan. Oliko sitten sen arvosta, niin no en nyt mene sanomaan. Menen Mercerillä aamulaskuun ja seuraava aihe. Ei välttämättä tule kyllä tämän jälkeen suoraan, mutta SnowRunneri tulee varmasti jatkoon. Hei hei!